Moikka, tässä J. Palmbruus, soitan Epileptikassa koskettimia ja nyt olisi tarkoitus teille vähän näyttää, että minkälaisella kalustolla täällä oikein kiskotaan menemään. Eli voidaan siirtyä tänne, missä vietän noin 100% karkeasti tästä showsta, jos mitään ei tapahdu. Eli tässä on tää mun valtakunta. First of all, mä vedän kaiken täysin midinä. Eli mulla on tässä tietokone, joka pyörittää tätä koko hommaa. Tässä pyörii Mainstage 3. Ja täältähän meiltä löytyy Nectar Impact LX88 Plus. Eli täysmittainen 88 koskettiminen. Voin suositella ihan jopa niinku ekaksi live-controlleriksi, jos haluaa tälleen niinku midinä pyörittää näitä kiippareita livenä. Olen päätynyt tähän ratkaisuun siksi, koska mä tykkään nimenomaan näistä Nectarin kiippareista. Tän niinku soittotuntuma on hyvin sellainen pianomainen, hyvin sellainen klassinen grand piano, ja mut ilman hammer actionia, eli niinku mä tykkään erityisesti siitä, että tää on niinku kevyt soittaa. Tällä mä teen aika paljon rytmejä, jos on just jotain piano-soundihommaa, niin niitä aika paljon. Sitten mulla on tässä Roland A500 Pro, mikä on sitten vähän erilainen soittaa, eli tää on huomattavasti jäykempi ja tällä mä teen sit suurimmaksi osaksi sooloja. Joissain preseteissä mulla on silleen, että joku pianosoundi on väliaikaisesti tässä, koska mulla on nyt vaan nämä 2. Aikaisemmin mulla oli tässä vielä 3, mutta nyt on menty tällä 2 jo muutaman vuoden. Se syy, minkä takia tykkään käyttää tätä sooloihin sen jäykkyen soittotuntuman lisäksi, on se, että tää pitch bendi on täällä niinku saman tämmöisen kontrollin takana. Eli niinku huomaatte, niin täällä Nectarissa ne on eri kontrollit ja on kokenut on tosi hankalaksi käyttää, niinku jos soittaa nopeasti sooloja, niin tässä se on niinku hyvä, että se kontrolli on tossa. Se, miten tää nyt on ohjelmoitu, niin mulla on käytännössä täällä niinku presetit näille kaikille biiseille. Ja mulla on täällä 2 sustain-pedaalia. Ja nämä on nyt ohjelmoitu silleen, että tästä mä pääsen vaihtamalla alaspäin patchilistaa ja tästä ylöspäin patchilistaa. Eli käytännössä kaikki mitä mun tarvii tehdä, niin kun mä soitan, niin mä voin vaan tosta niinku painaa aina seuraavan presetin ja näihin niinku molempiin vaihtuu kaikki asetukset. Ja periaatteessa, jos näille tapahtuisi jotain, niin soundit on aina tallessa tuolla. Sitten mulla on tässä iPad. Ja tästä mä ohjaan näitä meidän taustaraitoja. Eli me soitetaan taustaraitojen kanssa. Siellä on viuluja, huiluja, semmoista vaskipuhallinta ja perkussiota, mitä ei pystytä livenä ainakaan tällä kalustolla tekemään. Niin ne tulee tuolta ja sitten niihin synkattu klikki myös lähtee tuolta kaikille korvamonitoreihin. Ja mä siis ohjaan niitä tästä. Ja mä näytän kohta tossa vielä, että minkälainen hardware sitä pyörittää, mutta standeista sen verran nää on ihan, tää on joku Gravity G-standi, tää on joku Thomannin oma tuotemerkki, erittäin vanha, en muista mikä, se ehkä lukee tuo jossain kyleessä. Tää on semmonen setuppi, minkä pystyy ihan suhteellisen niinku aloittelijakin kasaamaan. Tää on ihan semmonen, mitä voin niinku suositella, että tällä voi lähteä aloittelemaan. That's pretty much it. Tässä on tää hardware meidän kuuntelun takana. Eli ensimmäisenä kaikki mitä meillä tällä lavalla on, instrumentit, rummut, laulut, kaikki tulee tänne. Täällä on 2 splitteriä, nämä on Behringerin MS-8-tonnisia ja ne on 8-kanavaisia, eli molempien näiden yksikön takaa jaetaan joka ikinen kanava 2. Eli sieltä lähtee niinku piuha 2 paikkaan. Eli toinen signaali joka ikisestä näistä kanavasta niin tulee tänne Soundcraft UI16, joka siis toimii meillä tällä hetkellä in-ear monitorointi käytössä.
Ja niin kuin näkyy, niin tänne tulee kaikki kanavat sitten ja tuolta lähtee meidän kuuntelut. Ja tää siis mahdollistaa sen, että meillä kaikilla soittajilla on niin kuin omat in-ear-miksaukset tossa sitten, kun soitetaan livenä. Ja sitten se toinen paikka, mihin ne soundit menee, niin tuolta räkin takaa lähtee sellainen viuhka, mikä sitten vedetään fohiin. Ja tää mahdollistaa sen, että meillä on koko ajan niin kuin sisäinen kuuntelu käytössä, eli toi niin kuin ääniteknikko ei pysty vaikuttaa siihen, mitä me kuullaan täällä lavalla. Eli se on niin kuin meidän kontrollissa täysin. Eli siellä kaikki voi mennä, kaikki voi sortua ja hajota käsiin, mutta meillä säilyy koko ajan se oma kuuntelu täällä. Ja sitten sen jälkeen, kun täältä tulee meidän kuuntelut ulos, ne menee näihin. Eli nämä on semmonen tuotemerkki kuin Ant, ja tässä on MIM 20 ja 30. Ja noi on siis niinku langattomia in-ear-transmittereita. Eli jokainen näistä on niinku yksi soittaja. Tossa on yksi vielä päällä, se ei ole mahtunut tähän räkkiin. Ja toi on T-Bone, tuommoinen oma. Ja näistä sitten nyt meillä itse asiassa rumpali tällä keikalla ajaa tosta niinku langallisella, mutta siis käytännössä nämä sitten lähettää näihin meidän bodypack receivereihin sen tarpeellisen informaation, mitä me täältä Soundcraftista säädetään milläkin kanavalla ulos tulevaksi. Ja se mitä mä näytin tuossa äskettäin tuosta iPadilta, mitä mä siellä noita taustanauhoja ajan, niin se on toteutettu siten, että se on niinku suoraan remote tähän Soundcraftiin. Eli tässä on USB-tikku, jossa meillä on kaikki taustanauhat, ja käytännössä mä niinku Wifillä käynnistän aina joka biisin alussa sen presetin sieltä, ja sieltä tulee sitten meille tonne korviin se klikki, ja taustanauha, mikä on synkattu siihen klikkiin, niin tulee sitten meille sekä korviin että menee tonne ulos PA:han miksattavaksi. Ja joo, se on oikeastaan meidän kuunteluräkin osalta siinä.